Vähän keskeyttämiset menee voimille. Mutta nyt mennään kohti valoa. Tervehdys kaikille, minä olen Blizzard Kaukenpalan, tervetuloa Super Mario Odysseyn tarina-osuuden viimeiseen jaksoon. Ja tässä jaksossa meidän on määrä päättää tarina Super Mario Odysseysta. Ja sen, tämän jälkeen voimme keskittyä sitten postgame-kuiden keräykseen Ever After Hill. Elikkä... mikä se nyt on Ever After? Elämänsä loppuun asti silta. En mä osaa sitä kääntää, mutta... meillä on vielä tekemistä täällä kirkon takana, on nimittäin asioita, joita ihminen voisi... vaikka tehdä, me päästiin melkein kirkon katolle! Come on, se oli... päästimme katolla. Täällä katolla meitä odottaa tuota noin hetkinen. Itse asiassa hetkinen. Mitäs täällä katolla oli? Täällä on Power Moon kyllä, sen mä muista, mutta täällä on 2 8-bitti-arttia, jotka voidaan ottaa tästä mielellään. Ja tuolla kirkon kellon huipulla on muistaakseni oli jotain, mutta tuossa ainakin tuossa yhdessä katokkeessa on tuota... niin sieltä pitää se Power Moon tulla, kyllä. Tässä on vielä tuolla kirkon sisäpuolellakin on Power Moon, että me pitää pujahtaa sen sisään. You got a moon, the tip of a white spire. Spire on varmaan tarkoittaa siis tätä tornin huippua, mitä nyt, jos ymmärsin oikein. Ja nyt tuota... tuolla on siis sammakka tuolla alhaalla, että sitä varten on tarkoitettu, että menee tänne kirkon takapuoleen. Tuosta rööristä kun mennään sisään, niin puikkelehditaan tuonne sisälle. Mutta ennen kuin me voidaan edes mennä sisälle, niin tuota... pitää ottaa vähän vauhtia tässä kohtaa. Ei, nyt mä hyppäsin alas. No. Eikä voitu edes jatkaa matkaamme vielä, mutta... olisiko täällä ollut se yksi otus, mitä pystyi johtamaan tässä? Vai oliko se myöhemmin se kaveri? En tiedä. Joo, meillä ei ole UFOa täällä. Eli täällä löytyy UFO, mutta se taitaa olla postgame-otus. Se UFO. Ja täällä on sammakko. Nostalgista meidän ensimmäinen catchimme oli tässä Odysseyssä tämä sammakko, että... Purple Coins. Purple Coinsiahan vaan siellä on, että... jes. 6 Purple Coinsia puuttuu ja ne 3 taas löytyy tuolta... sieltä Bowserin... sieltä Undergroundista, mutta tota noin niin... me menemme, jätämme sammakon tuohon kellon päälle ja otamme sen takaisin, jonka kautta me tipahdamme luukkuun, jonka kautta törmäämme kelloon, jonka kautta pääsemme vihdoinkin luukkuun. Ja täällä sitä ollaan, Wedding Hall. Ja tästä me skippaamme tuonne alas tosiaan. Ja tuota noin, niin tästä se Power Moon. You got a moon up in the rafters. Ja tuota noin, niin mitään muuta tässä ei olekaan kuin että... menemme tuonne ulkopuolelle vielä kerran. Ja nyt emme mene vasta sisälle. Noi. Täytyy tulla asiallisesti häihin sisälle. Wedding Hall ja... on aika pysäyttää häät. Ovi auki, Mario on tullut. Mitäs bisnestä tää on? Juuri kun minä olen laittamassa sormuksen, niin sinä tulet pilaamaan kaiken. Ja täällä on koko jengi koossa. Täällä on... näitä tostareenalaisia, täällä on Wooded Kingdomin robotteja, täällä on näitä etanoita täältä Seasideista, tässä on Lake Kingdomin kansalaisia,
Siinä on koira, ja sillä on avaruuskypärä, oikein ihanaa. Shiverialaisia löytyy täältä. Näitä haarukkatyyppejä, jopa ihmisiä, ja Pauliinkin on tullut häihin. Juuri ajoissa, juuri näin, pilaamaan nämä häät. Olen siinä mielessä olen ajoissa. Ja kutsuvieraita on tullut menkään joka kolkasta valtakuntaa, mutta naittaminen oikein tuolla edessäpäin oikein sujuu suunnitelmien mukaisesti, jos minä nyt häiritsisin kumminkin. Sinä et voi pilata unelmahäitäni. Näiden valmistuksen meni koko säästötili. Mutta nyt riittää. Sinä et selviä tästä vähällä, sillä minä paljastan seuraavan ansani. Ja minkä? Kyllä sä tiedät mun ansat. Se on lattialuukku. Mari on putoamassa lattialuukku, mutta Käpi onnistuu nostamaan hänet. Mutta Käpi ei jaksa enää pidellä ja Mari putoaa luukusta alees. Damson, tykit on meidät viimeksi päivittä, nyt päihitti itse luukku. Ja Bowserhan on nyt vihainen, koska hän on tullut häät pilaamaan. Ja minun vaimoni on nyt, tuleva vaimoni on laitettu taas häkkiin ja sormukseenkin kiinni. Ha! Tuhoat hääni, Mario. Tosi törkeätä jopa sinulta. Sitä paitsi sinun asusi ei ole edes hieno tämmöisiin tilaisuuksiin. Ja eikä se sitä haittaa, koska sinua ei ole kutsuttu! Joten nyt on aika heittää Pogue ulos! Sormen napsautus ja prinsessa Peach nostetaan myös. Valmistaudu, Mario! Tämä on meidän viimeinen taistelumme Bowseria vastaan. Ja tässä on sinun onnesi. Happily ever afterini on tässä. Tosiaankin nytten Bowser on ihan samanlainen fightti mitä se oli silloin Cloud Kingdomissa, mutta hän on vähän vaikeampi tässä matsissa. Ja nyt täytyy väistää näitä hänen vipsautuksia sitten monta kertaa. That'll teach you. Kyllä. Sen sijaan, että hän taas pakenisi, nyt hän pistää liekkärin. Ja me voimme vaan backflippata kaikki nämä hänen yrityksensä. Ja nytten tulee lisää hattuja. Ja sitten pompitaan vähän lisää, niin tulee näitä shockwaveja, tuliaaltoja. Ja sitten hän heittää planeettoja päälleni. Tai mitä, nyt se äsken se heitti planeettoja jostain Super Mario Makerista, mutta sitten se heitti omia kilpiensä. Ja tuosta seuraava lyönti. Nice! Oi, nyt mennään suoraan Bowserin syliin. Ei se toimi. Nyt tää suuren virheen. Ui. Suuri virhe. Ai saasta. Miten mä väistin noi? Oikeesti. En tiedä, miten väistin noi. Mut nyt tulee enemmän hattuja. Ai. Mutta se ei haittaa, minulla on vielä elämiä jäljellä. Päästä pakoon. Viimeiset lyönnit. Ja vielä lyödään sitä turpaan. Ja viimeinen niitti siinä. Ja puku on repeytynyt ja Bowserin juhlapuku on täysin pilalla. Hänen häät on täysi farsi. Mario näyttää hänelle taas närhemmulat. Prinsessa Peach on jälleen vapaa ja olettakaamme nyt, että tämä seikkailu päättyy näihin kuvia tunnemiin niin kuin aina, että Peach laskeutuu turvallisesti pois vankilasta ja Peach on kauniin näköinen tämän kaiken jälkeen ja sitten alkaa paikka sortumaan, kuutiot alkaa tipahtaa tuolta kuun yläpuolelta. Nämä kuutiot on sitten tuleva juttu ja Bowser on edelleen ihan kylmänä tuossa maassa, että hän on nyt aivan taivuttoon. Peach! Ei! Nyt kaikki kolme putoavat kuolemansa vielä syvemmälle sinne kuuhun, mutta onneksi siellä on vielä se undergroundi. Me pudotaan sinne. Ei pudota täysin tyhjään avaruuteen kumminkaan. Ja sitten paikka alkaa sortumaan. Ovatko nuo kaksi edes kunnossa? Kyllä ne varmaan on. Ja tässä tilanteessa nyt pitäisi miettiä, mitä tehdään. Minä keksin. Heitämme hatun Bowserin päähän.
Me otamme tämän ison körilään nyt hallintaan. Tää oli aika mind blown juttu, kun tämän näki ensimmäistä kertaa, että mitä ihmettä. Ja tässä taustalla näette Bowserin historian Marion kanssa läpi vuosien. Näiden Bowser-musiikin saattelemana Mario vihdoinkin ottaa hallintaansa tämän arkkivihollisensa vuosien jälkeen. Piitsi selkään ja Bowser Mario lähtee vapauttamaan meidät kaikki. Kyllä, eli me pelaamme tämän viimeiset metrit Bowserilla, eli Bowserilla lähdemme pois täältä kuun uumenista ennen kuin tämä koko paikka sortuu. Ja täällä platformit muuttuu kullaksi, ja silloin kun ne muuttuu kullaksi, niin ne tarkoittaa myöskin, että ne putoaa. Ja samalla nuo kristallit täällä sitten myöskin muuttavat kullaksi, ja otan tarpeetonta osumaa, koska en osaa pelata Odysseilla. Ja hän pystyy syöksemään myös tulta, että Bowser kykenee myös siihen heti, kun vaan ravista kontrolleria, niin hän, Bowser tosiaan tässä 8-bittisessä adaptaatiossa hän ei pysty Hän ei pysty lyömään sitä 8-bitti-animaatio. Ei pysty kykene ilmeisesti tekemään, mutta ei se mitään. Täytyy arvostaa pelintekijöitä, että voi edes tämän tehdä. Minä syöksen vähän tulipalloa ja muuten minä joudun raapimaan ja platformit putoavat yksitellen. Platformit putoaa ja nyt minun pitää hakata tätä kultaista seinää ja varoa platformeja näiden kivien putoamista niskaani. Ja tämän pakenemisen viimeinen reitti, että meidän pitää kaataa noin 4 pilaria tuon kuution päälle. Ja tässä taustalla soi erittäin hyvä kipale, eli tämän pelin toinen kappale, missä lauletaan. Eli tämä oli, mikäs tämän kappaleen nimi muuten oli? En muista, mutta me pääsemme nytten kokemaan nämä hienot hetket vielä ennen pelin päättymistä ja kaadamme vaan nämä pilarit ja sitten varomme joka ikistä Hemulin kiveä, joka tippuu taivaalta. Ja nytten vielä meidän pitää hakata tätä juttua ja toivottavasti ei oteta yhtään damagea enää. Nyt alkaa platformien määrä vähentyä kriittisesti, mutta se ei minua haittaa, minä kaadan nämä kaikki. Toivottavasti emme kuole kesken matkan. Ui, nyt tulee kyllä lähelle. Ja nyt viimeinen. Meidän pitää hakata tää kuutio. Kuutio halki. Bowser, sinusta löytyy voimaa vielä. Kaiken jälkeen, mitä saat kokea häviämisestäsi. Siinä on pilari, joten mitä voidaan tehdä. Hypätään siihen. Ja hienon näköiset ilmeet on kaikilla. Sitten lataamme itsemme kohti kuun pintaa. Se oli siinä, ihmiset. Super Mario Odysseyn viimeinen taistelu päättyy tuohon. Nyt meillä on vielä katsineja nähtävänä, lopputekstit ja loppupuheet vielä jäljellä, nimittäin syöksymme takaisin kuun pinnalle ja Bowseri on ehjänä, Mario on ehjänä ja prinsessa Peachkin on kauniina edelleen. Tuo on kyllä kaunin näköinen Peach, kyllä pakko myöntää. Vaikka Peach tämän kauheasti välitä, niin kyllä Peach tuossa kaunis kyllä ehdottomasti on. Ja vihdoinkin Cappy ja Tiara, sisko ja veli, ovat taas yhdessä. Loistavaa. Hieno päivä. Ja nytten Mariolla on yksi asia tehtävänä, nimittäin Mario aikoo tehdä se, mitä hän olisi pitänyt tehdä kauan sitten, ja Cappy ja Tiara katsovat, että mitä tapahtuu, ja juuri kun hän yrittää, niin Bowser yrittää vielä kosia kimpun kanssa. Mario ei tästä pidä, joten hän tarjoaa oman kukkansa, joten minä otan Peachin, minä. Nyt Peachillä alkaa olla valinnat riittää tuohon, hän ei mene naimisiin, hän aikoo olla vapaa nainen, hän ei aio sitoutua edes Marion, elikkä Bowserin, eikä edes Marion kanssa. Ja nyt meidän kaksikkomme itkee tuossa, että ei tullut tänään vaimoa kummallekaan, mutta
Ei se mitään, Mario. Jonakin päivänä sinä tuon Peachin naitat. Ei se ole vielä tänään. Ei se oo tänään vielä. Ois ollut aika jännää, jos Mario olisi nyt mennyt naimisiin Peachin kanssa. Sit, mitä siinä olisi sitten käynyt. Ja mojat kisaavat laivalle, että pääsevät vielä mukaan kohti maapalloa. Mutta Mario työntää Bowserin nurin ja käpi heitetään ruutuun. Ja Super Mario Odyssey läpipelu on tässä. Woohoo! Super Mario Odyssey on saanut päätöksensä tarinan osalta, mutta meillä on vielä tekemistä tässä pelissä. Ja lopputekstien soidessa, niin kerrotaanpas nyt vähän tästä, että mitä mieltä Arska on nyt ollut tästä tarinamoodista, miten tää on Arskan mielestä mennyt. Että tässä, kun tämä peli julkaistiin, niin oli mulle jo tosi selkeää, että tästä lähdetään tekemään läpipeluta, eikä vasta myöhemmin. Että se on niin kuin, se oli mun etusijalla niin kuin 2018 aloitettavien projektien joukossa, että Odyssey on pakko aloittaa. Ja se alkoi silloin tammikuussa, kun latausaikataulusysteemi alkoi, ja se tuli joka keskiviikko tuohon huhtikuuhun asti, ja sitten kesällä meikäläinen tuli sitten tuon Seaside Kingdomin jälkeen viimeistelemään nämä valtakunnat. Luncheon Kingdom, Bowser's Kingdom, Ruined Kingdom sekä tämä viimeinen Moon Kingdom. Tosiaankin tästä nyt lähdettäisiin sitten tekemään postgame-juttuja, eli meidän tarkoituksena on siis lähteä joka ikiseen valtakuntaan keräämään niin paljon kuita kuin me pystytään, jotta me saavutetaan tämän pelin kaksi viimeistä valtakuntaa, joihin tarvitaan ensin 250 kuuta, joka me saavutettiin, jonne me voitaisiin periaatteessa mennä, mutta mä odotan, että me saadaan se toinenkin paikka auki. Eli meidän pitää nyt kerätä sitten 500 kuuhun, eli meillä on tosi paljon keräämistä, jokaisesta valtakunnasta pitäisi kerätä vähintään 20 tai 30 kuuta, että me päästäisiin mahdollisimman ajoissa tuonne viimeisiin valtakuntiin. Ja nytten, ennen kuin mä aion kertoa tämän yhden jutun vielä, niin niin mun mielestä tää on ollut ihan todella hienoa tämä Super Mario Odysseyn kuvaaminen. Ja jokaisesta istunnosta olen pitänyt, että siitä on kysymys, että onko tähän motivaatio mennyt, vaikka tuolla on Marko Wallenius'n nime. Suomalainen on tullut täällä, Marko Wallenius! Jee. Mutta siis Super Mario Odyssey on ollut mikään kauheen suuri suosio, että se on niin kuin latausaikataulusysteemin aikana, niin sitä ei kauheasti edes laitettu edes peukkua ylös. Mä oon nyt vähän katkeroitunut, että edes Nintendo Switchin paras peli, mä pidän Odysseyta Nintendo Switchin tällä hetkellä parhaana pelinä, niin edes se ei mun kanavalla edes tullut edes suosioon. Ei. Mutta on se nyt ymmärrettävä, ei nyt kaikki välttämättä sitä jaksa katsoa, jos se nyt on katsonut. Tai sitten on, ei ole vielä sitä Switchia eikä tahdo katsoa mitään spoilereita, sitäkin mä oon ymmärtänyt. Esimerkiksi ystäväni Juge ei edes esimerkiksi katsonut Odysseyta ollenkaan, eikä varmaan Astakakaan, mutta Astaka nyt ei muutenkaan katso minun YouTube-kanavaani, niin emme sitten tiedä siitä, niin eihän ei siis katso aktiivisesti minun videoita, niin eihän nekään voi nyt varmaan katso sitä. Thanks for playing! Ja kumminkin, nyt kun Super Mario Odysseyn tarina on päättynyt, niin meillähän on niin kuin tekemistä vielä jäljellä, ja meille nyt näytetään, että meidän seuraava destination on avata nämä kuutiot tässä, eli kun me heitetään käpi kuutiota päin, niin me aktivoidaan tämä valtakuntaan lisää kuita. Ja Nintendo is author of the software for the purpose of copyright, all rights reserved 2017 Nintendo. Voit nyt matkustaa Mushroom Kingdomiin. Additional power moons are in stock at the shop. Music list has been added to the map screen. Selvä. Mushroom Kingdom, Peachin linna. Olemme nyt saapuneet Marion kotipaikan tyyssijoihin ja voimme liikuttaa kameraa aika vapaasti. Täällä se Mario vaan nukkuu kaiken tehtävänsä jälkeen ja niin rauhallista. Ja niin rauhallista ja niin rauhaisaa. Niin kuin matkamme kuuvaltakuntaan oli kaikki vaan unta. Onneksi se ei ollut. Onneksi pelastimme kaksi rakasta ystävämme. Se painajainen on ohi. Hurraa meille! Mutta olen pitänyt matkastamme niin paljon, että en halua, että se matka loppuu vielä. Meillä on niin paljon tekemistä, niin paljon hattuja tavatakseen. Meidän täytyy kerätä vielä Powermoon, että pääsemme jonnekin uusiin paikkoihin. Meidän matkamme ei ole vielä edes ohitse, joten vielä kerran hurraa sille. Lähdetään Peachin linnaan.
Mutta me ei lähetä Piitsinlinnaan. Me ei lähetä Piitsinlinnaan ollenkaan. Me laitetaan nyt nämä meidän keräämämme kuut tuohon maapallon sisälle. Mulla on nyt teille pieni raskauttava kertominen tässä heti tämän jakson loppuun. Nimittäin Super Mario Odyssey lähtee hiatukselle. Me lähdetään hiatukselle ja se tarkoittaa nyt sitä, että Super Mario Odysseyta ei nyt ole pitkään aikaan taas tulossa. Mutta nyt meidän reitti aukeaa kuusta vähän pidemmälle, nimittäin me voimme lähteä Darksidiin, eli kuun pimeälle puolelle, mutta Darkside on niin kuin, Darkside'in jälkeen tulee vielä yksi paikka nimeltä Darker Side, eli pimeämpi puoli. Niin pimeä puoli ja pimeämpi puoli on kaksi viimeistä asiaa, mitä mä haluan tässä sarjassa vielä suorittaa. Mutta me ei lähetä sinne vielä. 211 Power Moonia pitää kerätä, mutta tässä valtakunnassa on Power Staria. Tässä valtakunnassa, mikä on homage tuonne Super Mario 64:lle. Tosiaankin, Super Mario Odyssey lähtee tauolle, ja se palaa joskus takaisin. Syynä tähän osittain se, että Super Mario Odysseyn, toi mun mielestä täysin sarjan suosio ei ole ollut juuri sellaista, mitä mä olisin toivonut täältä Nintendon kovimmalta peliltä. Edes tämä, Nintendon tämänhetkisen Switchikastin paras peli, edes tuonut mitään minun niin kuin, suosiota. Mutta silti, tätä sarjaa on katsonut silti ihmisiä, ja silti mä haluan kiittää teitä kaikkea, vaikka se nyt ei ole mun mielestä ollut se suurin mahdollinen panostus, ainakaan sarjan keskivaiheella, mutta sitten kun kesällä tulin takaisin tähän sarjaan, niin sen jälkeen suosio on kyllä lähtenyt nousuun paljon paremmin kuin noissa aikaisemmissa jaksoissa, että kiitos siitä teille kaikille. Odysseyn katselijat, teille minä sanon, että me näemme ehkä tämän vuoden puolella. Mä en aio jatkaa tätä nyt elokuussa, mutta jos mä saan syksyllä itselleni aikaa. Syksyllä tosiaankin meikäläinen opiskelee täysipäiväisesti tuota avointa, niin meikäläinen ei kauheasti voi YouTubea tehdä, ja enkä myöskään pysty sitten tuottamaan kauheasti läpi peluitakaan. Niin tota no niin, jos Super Mario Odysseystä tulee jotain, niin syksyllä ainakin muutama jakso, mutta loppujen lopuksi tää sarja tullaan viimeistelemään loppuun vuonna 2019. Ja toivon silloin, että tähän Super Mario Odysseyn sarjan kelkkaan on tullut enemmän ihmisiä, ja toivottavasti parisataa tilaajaakin on silloin viimeistään siinä vaiheessa tullutkin, että ei huolta, Super Mario Odyssey tekee syksyllä pientä paluuta, mutta sitten syksyn jälkeen, jos mä vaan kykenen ja jaksan, niin sitten Super Mario Odysseystä tulee muutama jakso syksyllä, mutta sen jälkeen sarja pysyy hiatuksella vuoteen 2019 alkuun asti. Joten kiitoksia Super Mario Odysseyn tästä tarinaosuudesta, ja seuraavassa jaksossa me tutkitaan Mushroom Kingdomia, ja tota noin niin, ei meikäläisellä muuta. Mario lähtee nyt pikkaselle lomalle, se on sen ansainnut, ja me nähdään seuraavassa Super Mario Odyssey-jaksossa syksyllä. Joten se on minun puolestani. Mor. Jens.